Niin meillä oli tuossa tutkimuksen koulutuksen kehittämisen työryhmän kokous, päättyi juuri ja käsiteltiin poliittisen ohjausryhmän evästyksiä, mitä tälle työryhmälle tuli tästä toiminnasta. Ja hienoa musta oli se, että poliittinen ohjausryhmä oli ohjastanut, että tarvitaan tällainen monialainen ja osallistava tutkimuksen koulutuksen kehittämisen foorumi, johon kuuluu kiinteästi tulevaisuustyö ja innovatiivisuus. Vai mitä mieltä sä? Joo, ja kyllä just se, mitä me ajateltiin tuossa, että tämä poliittinen päätöksentekoa edustavat tahot ja sitten toisaalta tämmöinen epäpoliittinen, hyvin laaja-alainen eri tieteenaloille tuleva ryhmä, joka vapaasti ajattelee tuon ajatuksen ja täydentäisi tosi hyvin toisiaan tulevaisuudessakin, että niin kuin jos ajattelee Keski-Suomen menestystekijöitä, niin tarvitaan molempia osapuolia, jotka sitten yhdessä vois löytää ne avaimet, millä tavalla me voitaisiin kehittyä entistä paremmaksi maakunnallisia. Aivan. Että tämmöinen. Ja musta on hieno keskustelua käyty siitä, että miten tämä olisi tämmöinen niin kuin eri aloja osallistava, verkottava, yhdistävä ja että ne menestyksen kärjet löytyy juurikin tämmöisistä niin kuin hyvin erilaisista yhdyspinnoista. Joo. Ja just sillä tavalla, että jokainen, joka on mukana sitä työtä tekemässä, niin kukaan ei edusta sillä tavalla oman organisaationsa etuja tai ajaa niitä etuja, vaan tuo tämmöisen oman uransa ja viitekehyksensä tuoman ikään kuin tiedon, sivistyksen, ymmärryksen, näkemyksen ja sen kautta kaikki hiljaiset signaalit siihen keskusteluun sillä tavalla, että ajatuksena on kuitenkin maakunnan yhteinen hyvä, eikä oman organisaation etu tai oma etu. Että tämmöinen hyvin laaja-alainen näkemys. Aivan. Ja tämä työryhmän työ nyt jatkuu tästä sitten kohti konkretiaa, mutta upeassa vaiheessa ollaan nyt. Ihan mukava. Joo, meillä oli tosiaan kyllä vilkasta keskustelua ja osin vähän kiivastakin käytiin 4 eri väittämästä. Ja ehkä mä kerron yhdestä, joka oli tämmöinen, että toimintakulttuuria pitäisi uudistaa, tämmöistä tutkimusta, koulutusta, kehittämistä ja osaamista kehittävään ja parantavaan suuntaan, että se kaipaisi meidän maakunnassa uudistamista. Ja tämähän on ihan totta, että meidän maakunta kaipaisi sitä. Meillä on niin paljon hyvää tutkimusta, osaamista täällä maakunnassa ja se pitäisi saada tosiaan parempaan käyttöön tässä maakuntauudistuksessa. No, mä oon itse henkilökohtaisesti tosi innostunut tästä, että me voitaisiin luoda jotain uutta, uusi toimintamalli, toimintatapa tämmöisen poliittisen päätöksenteon ympärille siitä, että me tuotaisiin tämmöinen riippumaton, hyvin monialainen elin sitten, joka voisi ratkaista isoja ongelmia tässä maakunnassa. Ja mun mielestä on erinomaisen hyvä ajatus, että me voitaisiin yhdistää erilaisia osaamisia, poikkitieteellisiä osaamia ja saada riippumattomia mielipiteitä, kannanottoja todella polttaviin kysymyksiin ja toimii tälleen päätöksenteon tukena. Mun mielestä erittäin hedelmällistä ja loistavaa keskustelua. Koko tämä meidän työskentelyprosessi on ollut mun mielestä todella hyvä ja antoisa. Se mikä siinä on, ja ehkä joku on keskustelun nostanutkin, että on ollut tuo teoria aika lailla siinä, niin kuin, ei ole päästy vielä konkretiaan, mutta se kuuluu asiaan. Pitää muistaa, että me ollaan tekemässä asioita, joista me ei vielä tiedetä oikein mitään, koska eihän tästä maakuntauudistuksenkaan niin kuin päätöksenteosta tai siitä, että mihin se tulee johtamaan, niin ei siitä voi tietää kukaan niin paljon. Ja kun nyt me ollaan tätä meidän osuutta tässä tekemässä, niin mun mielestä se lähtökohta, että me ollaan tarjoamassa vaihtoehtoisia näkökulmia päätöksentekoon, ei päätöksiin tässä vaiheessa, vaan siihen päätöksentekoon ja sen tueksi. Minusta se on ensiarvoisen tärkeää ja se on todella rikasta keskustelua ollut. Mä oon hyvin tyytyväinen.